Vanhan Vaasan laitamilla, mailla, joille Ruotsin kuningas Karle IX perusti Mustasaaren kaupungin vuonna 1606, asuu ja työskentelee taiteilija Fritz Jacobson. Hän on tullut tunnetuksi etenkin kahdesta 1990-luvulla maalaamastaan muotokuvasta. Joo, tässä on 140 tuijaa on tässä. Olen istuttanut tuijaa aivan valtavat määrät. Tuossa on akvarelliatelje. Mä väitän, että me tuhoutuisimme ilman taidetta, koska se on ainoa tapa meidän saada vahvistusta minuudellemme. Kun tapamme, me käytämme taidetta sanoin ja kuuntelemme ja puhumme vuorotellen, jolloin saamme aina suhteessa, kuinka syvä on silloin luottamus. Saamme vahvistusta omalle minuudellemme. Tämä on taiteen merkitys. Taide lisää tutkitusti ihmisen hyvinvointia. Se inspiroi ja avartaa näkökulmia. Tämä on otettu huomioon myös Vaasan yliopiston uudistetulla kampuksella. Haluamme kannustaa oppimaan läpi elämän, löytämään uusia ulottuvuuksia oppimisen tiellä. Me Vaasan yliopistossa ajattelemme, että taide auttaa ihmisiä ajattelemaan. Taide auttaa myös luomaan uutta yhdessä ja taide edesauttaa sitä, että me kuulemme toisiamme. Vaasan yliopisto on saanut mittavan, yli 100 teosta sisältävän lahjoituksen varatuomari taiteenkeräilijä Pekka Lindiltä. Teosten joukossa on myös muutamia Fritz Jacobsonin töitä. Juuri 85-vuotis syntymäpäiviään viettänyt Jacobson on poikkeuksellisen tuottelias ja moniulotteinen taiteilija. Hän on uransa varrella muotokuvien lisäksi maalannut muun muassa surrealistisia ja luontoaiheisia töitä. Muotokuviinsa Jacobson on ikuistanut niin kadunmiehiä kuin vuorineuvoksiakin. Joukossa myös esimerkiksi kuningatar Silvia ja paavi Johannes Paavali II. Fritz Jacobson tunnetaan siitä, miten valtavan paljon erilaisia ihmisiä hän on kohdannut. Fritz Jacobson voi olla meille innovaation lähde ja ennen kaikkea kannustaa näkemään asioita toisen ihmisen näkökulmasta. Mitään muu ei kiinnosta ihmistä niin paljon kuin mielipide meistä itsestämme. Ei me olla kiinnostuneita totuudesta. Me haluamme tietää, miltä mä tunnon, miltä mä vaikutan, onko mä kaunis, enhän mä ulkopuolella ja tämmöistä. Itseluottamus on A ja O. Jos me ymmärretään tämä, niin meidän on syytä kannustaa toisiamme. Ja sen kautta saadaan se tärkein asia elämässä, tämä itseluottamuksen kasvu. Pitäisi kouluissa olla päällimmäisenä kaikessa itseluottamuksen kohettamista, koska se on se edellytys, että voit kasvattaa muita ja itseäsi. Vuonna 1993 Jacobsonin ura muotokuvamaalarina sai uuden käänteen, kun hänen puhelinvastaajassaan odotti yllättävä viesti. Joo, puhelinvastaajassahan oli viesti linnanhaltijalta. Hän siellä sitten sanoi, että etsimme taiteilija Fritz Jacobsonia ja hänen pitäisi tulla kello 9.00 Drottningholmin linnaan maalatakseen hänen korkeutensa Silvia muotokuvan, kun hän täyttää 50 vuotta. No. Me tapasimme sitten Drottningholmin linnassa. Ja yhtäkkiä hän oli mun edessä ja mä sanoin, että tässä kun mun edessäni on itse kuningatar. Kyllä, ja tässä mun edessäni on itse taiteilija, hän sanoi ja nauroi. Hän kysyi sitten heti, no mitä ideoita teillä nyt on sitten? No eihän mulla mitään idea ollut, mutta tiedättekö oikein tämmöinen kova paikka, niin syntyy idea. Niin mä sanoin, että olettekaamme, että
teidän majesteettini on yksin huoneessa. Sitten kuuluu ääntä, joku tulee sisälle ja se on ystävä ja te ilahdutte. Jos me saataisiin semmoinen muotokuva, että katsoja kokisi olevansa tämä sisään tuleva ystävä, niin hän sanoi, sehän on erinomaista. Hän oli hyvä huumorintaju, älykäs ihminen. Hänestä ei voinut olla pitämättä ja ihailematta hänen käytöstään. Ja täsmälleen kello 10 hän tuli ovesta sisälle. God morgon. Får det vara kaffe? Puhuttiin sitten hetken aikaa ja minä saan jopa laulaa ja soittaa. Tämä mä oon laulanut hovissa. Mulla oli kitara mukana ja mä soitin ja lauloin John Dowlandin Come Again, semmoinen 1600-luvun sävelmä. Ja sen jälkeen joka kerta kuningatta kysyi, har ni gitarren med? Kysyi aina. Ja sitten tulee kuningas ja Victorian sisälle. Jaha, vad håller ni på med här? Sitten mä näytin kuinka maalataan kirsikoita hyvin yksinkertaisesti. Taalitsarin väriä ja peukalolla väännetään näin. No, sehän on yhtäkkiä melkein kuin kirsikko. Ei tarvitse muuta kuin vähän kiiltoa joku varsi. Niin kuningas maalasi sitten mun kanssa peukalolla näitä. Tämä on kuninkaan maalaama tämä. Mä oon säästänyt tämän. Kuningatar Silvian muotokuvan valmistuttua Jacobsonin tie vei Roomaan, jossa hän ikuisti kankaalle paikallisia merkkihenkilöitä, kreivejä ja kardinaaleja. Vatikaanissa Jacobsonin maine kiiri siinä määrin, että hänelle ehdotettiin myös Paavi Johannes Paavali II muotokuvan maalaamista. Minä sitten tein tämmöisen metrin kokoisen luonnoksen. Ja siitä keskusteltiin, kun muun muassa, että miksi siinä on punainen vaate hänellä. Että hän käyttää punaista vain yhden kerran vuodessa, että se on marttyyrien päivänä, että yleensä hänellä on nämä vaaleat asut. Ja mä sanoin, mutta teidän eminenssinne, hän on marttyyri. Hän antaa pois elämänsä ihmiskunnalle. Hän on marttyyri ja sen perusteella mä sain käyttää sitä punaista sitten siinä vaatteessa. Mä sain sitten maalata Paavin. Se kesti yli 2 vuotta tämä touhu. Se oli valtavan suuri maalaus. Se on yli 2 metriä korkea. Ja kyllä se sujui, mutta hyvin harvoin mitään piti paikkaansa, mitä oli sovittu sihteerien kanssa, että mihin aikaan ja missä kohtaa. Niin. Että hänen pyhyytensä oli Karpaateilla, kun oli sovittu, että me aloitetaan kello 10. Ja tämmöistä hauskaa. Tässä Paavi kiitteli minua. Thank you very, very much, hän sanoi. Seistiin sinne vierekkäin. Niin näin se elämä saattaa heittää. Elämä sijoittaa meitä erilaisiin tehtäviin ja me sanomme sitten, että juu, minä valitsin niin, mutta sehän ei kyllä voi, niin ihminen ei voi valita kovin paljon, koska olosuhteet määräävät meidän valinnan. Joo. Yksi asia, mikä todella on tärkeää ymmärtää meidän kaikkien, on se, että sisältäpäin ihminen on aina samanarvoinen kuin toinen ihminen. Kyllä mä oon paljon just näissä baareissa istujista, jotka istuu ja polttaa ja ei ole niin kuin mihinkään kiire ja otan vielä yhden. Ja niin, ne on jotenkin, ne koskettaa, koska niissä heijastuu semmoinen yksinäisyys ja ei ole onnea niin kuin. Ne pakenee todellisuutta. Mutta se on ihmisille oikeus sekin. Todellisuus on hirvittävä ja sen takia ihminen tarvitsee jotakin. Joko se on uskontoa tai joku muu struktuuri, joka antaa sitä lohtua ja tarkoitusta elämänsä, vaikka se olisi valheellinen, kunhan se vaan on tarkoitus. Meidän ei saisi ikinä varmaan tuomita ketään.